ja juovat asemalla kököttää. Päivät pitkät mukia syövät ja paskaa hypyttää. Arpo ja Karpo, yeah! Arpo ja Karpo, yeah! Huomenna jo! Huomenna! Huomenta! Huomenta! Mitenkäs sen jalokivivarkan tutkimukset etenevät? Ihan hyvin. Saimme hänen jalan jäljistään kipsivaloksen. Se on tässä näin. Laitamme myös sellin kaikki ne, joilla oli samanlaiset jalan jäljet. Karpo, päästä meidät heti vapaaksi. Hiljaa epäilty. Olet syyllinen, kunnes toisin todistetaan.